And yes, welcome to Vöru. Tervetuloa kanssamme käymään Vöyrillä. Vöyri löytyy Pohjanmaalta, noin 30 kilometriä Vaasasta itäänpäin. Tiesitkö, että Vöyrin kunnassa on mäkihyppytorni ja hiihtokeskus sen ympärillä? Oli kaunis talvipäivä, joten päätimme mennä ensimmäisenä hiihtokeskusta katsomaan. Olimme varsin aikaisin matkassa, joten tätä laskettelupuolta ei ollut vielä avattu. Siellä testailtiin hissejä, mutta vielä ei ollut laskettelijoita. Mutta hiihtäjiä alkoi jo paikalle kerääntyä. Täällä Vöyrin hiihtokeskuksessa on myös mäkihyppytorni. Ja luin jostain, että täällä on ensimmäinen mäkihyppytorni ollut jo joskus 30-luvulla. No, tämä lienee hieman uudempi. Nyt ajelemme kohti keskustaa. Onpas tuossa risteyksessä aikamoinen maatalouskoneliike, monenlaista maatalouskonetta ja traktoria tarjolla. Näitä maatalouskoneliikkeitä täällä oli useampikin, joten lienee maatalous yksi elinkeinosta, mutta myös teollisuus on yksi Vöyrin elinkeinosta ja palvelut. Asukkaita täällä on semmoinen vähän yli 6000 ja heistä yli 80% ruotsinkielisiä. Suomenkielisten määrä on noin 12%. Ja ruotsin kielessä täällähän on ihan tämä oma murteensa, joka poikkeaa tosi paljon tuosta Vaasan seudun ruotsin kielestä. Tuossa ihan alussa sanoimme, että tänne on Vaasasta noin 30 kilometriä ja Vaasa onkin yksi Vöyrin naapurikunnista. Muita naapurikuntia ovat Isokyrö, Kauhava, Mustasaari ja Uusi-Karlepyy. Tuon kivikkoisen mäen päällä on Bergpark, eli vuoripuisto. Siellä on joku yksityishenkilö tehnyt merkillisen näköisiä rakennelmia ja patsaita. Ei menty sinne liukastelemaan, mutta kesällä täytyy kyllä käydä katsomassa. Tässä ajamme kohti kunnantaloa. Kiertelimme tuossa hieman maaseutua tässä Vöyrin pohjoispuolella ja nyt olemme tulossa takaisinpäin kohti Vöyriä, mutta pysähdymme Norvalan kurssi- ja leirikeskukseen. Tämä on paikka, jossa voidaan järjestää erilaisia juhlia, leirejä, urheiluleirejä ja muita leirejä. Siellä on hyvät liikuntamahdollisuudet ja sieltä löytyy 37 majoitushuonetta myös. Seuraavaksi kävimme katsomassa Vöyrin kirkkoa, joka sijaitsee pari kilometriä tästä ihan keskustasta pohjoiseen. Opimme myös, että tämä kirkko on Suomen vanhin yhä käytössä oleva puukirkko. Sieltä 1600-luvulta on peräisin vanhimmat osat. Kirkon pihassa vastaamme tuli vaivaisukko, 1800-luvulta peräisin oleva. Vaivaisukothan olivat perinteisesti tämmöisiä
tapoja, jolla kerätään rahaa diakoniatyöhön, eli köyhempien seurakuntalaisten tukemiseen. Eli tässä on aukko, johon kirkonkäynnin yhteydessä sitten kansa laittoi rahaa. Tämä kaunis kartano on lähellä tuota kirkkoa, ilmeisesti vanha pappila. Tällä videolla tutustuimme Vöyrin keskustaan, Euroviisu-edustaja Kain innoittamana, mutta Vöyriin kuuluu myös Oravainen ja Maksamaa. Niitä menemme varmastikin katsomaan sitten keväällä tai kesällä, kun vihreät maisemat tuovat kauneutta paikkoihin.